Tervetuloa vuoden neljänteen Asunnot Live-ajankohtaisohjelmaan. Tänään puheessa ainakin asiaa asuntolainoista ja aloitin tuossa TikTokissa asuntolainat hashtagillä videosarjan siitä, mitä ne asuntolainat ylipäätään ovat. Vähän tuun esittää myös omia ajatuksia, että mitä lainaa. Lainaa kannattaa käyttää, ja näissä toki se, että en ole sijoitusalan ammattilainen, eli ymmärrät aina sitten riskit, mitä näihin sisältyy. En pyri antaa vihjeitä tai erityisesti kertomaan, että mitä pitäisi tehdä, vaan enemmänkin ajatusta siitä, että mitä asioita kannattaisi selvittää. Jos olet nyt harkitsemassa esimerkiksi sitä ASP-tilin avaamista tai sitten olet miettimässä niitä bitcoineja nostoja, olisikohan ne nyt semmoiset, mitkä voisi sitten ottaa tästä kahdeksi ääripääksi siitä, että miten säästää siihen ensimmäiseen omaan asuntoon tai siihen ensimmäiseen asuntoon, mitä meinaa vuokrata. Toi ASP-tili tuossa selvitteli, itse sitä ei ikinä ole ollut, mutta sitten kattelin, että mitä se tarkoittaa, niin ehkä isoin asia siinä itse asiassa on se, että jos sä ASP-lainalla ostat sen asunnon, niin sä et pysty vuokraamaan sitä muuta kuin painavista syistä sitä sun omaa asuntoa. Ja mä melkein sanoisin, että nyt kun täälläkin on tullut paljon kysymyksiä siitä, että mistä mä ostan sen ensimmäisen sijoitusasunnon, ja jos nyt puhutaan niin kuin kaksikymppisistä tai itse asiassa ASP-tilin avaamista, kun mietitään, niin jopa 15-vuotiaista ihmisistä, niin kuinka moni 15-vuotias käsi pystyy vaan tietää, että mitä missä niin 10 vuoden päästä olette töissä tai koulussa. Eikö se olisi ihan kiva sitten, että jos te olette ostanut sen asunnon, niin te saisitte vuokrata sitä asuntoa jollekin muulle. Ei tarvitsisi heti myydä sitä. Tämä ehkä isoimpana erona siihen niin kuin ASP-tiliin, ASP-lainaan, että jos sitä käyttää asuntolainassa sitten osana tai kokonaisuudessaan rahoituksena siinä lainan hankinnassa. Sitten toinenhan on siinä se, että oikeastaan nykypäivänä puhutaan 3,8% korosta, jos sen yli nousee korot, niin sitten valtio suojaa sen koron nousen ylimenevältä osalta. Näistä asuntolainojen koroista paljon kyselty, että mihin suuntaan ne on menossa. En ole myöskään näin niin kuin työkseni ekonomin töitä tekevä ihminen, vaikka koulutukseltani MBA onkin, mutta en usko, että korot olisi nousemassa yli tuon 3,8% lähitulevaisuudessa. Et siltä osin toi, niin kuin, millä ASP-lainaa markkinoidaan, että se antaa myös korkoturvaa, niin en usko, että siitä hyötymään pääsee, mikä on sinällään hyvä asia kaikille meille asuntovelallisille. Hei, toinen asia, mikä täytyykin laittaa itselle ylös, niin seuraavaksi täytyykin TikTokki kuvata tuosta korkojen verovähennysoikeudesta. Sitähän on nyt merkittävästi hallitus laskenut tässä vuosien saatossa. Ja mun mielestä se suunta ei ole oikein. Että se, että jos sä niin kun parannat sun omaa kautta sun perheen tasetta, niin ehdottomasti se myös siihen niin kun käytettävät korot, niin ne pitää olla verovähennyskelvollisia. Mutta tästä itse asiassa seuraava asuntolainat aihe sitten Monni-Matiaksella. Monni-Matias on vaihtanut itselleen söpön kuvan. Pukukaupoilla kannattaa käydä. Mä yritän vähän herättää keskustelua, että mä en tiedä miten hyvin se sinne näkyy, niin laittakaa vaan kommenttia tulemaan, niin valinnut vähän tämmöiseksi työtakiksi tämmöisen rennomman sikaritakin, mikä on aika timmi. Ja paita nyt on semmoinen, mä yritän saada vähän keskustelua, että sopiiko sininen urheilupaita puvun takin kanssa. Make 1 laittaa. Vuokrattavia asuntoja on aika vaikea ostaa, tarjota pitää heti ja lähes täysi hinta, jos tulee vastaan. Joo. Thanks Monni Matias. Mä en ole varma, mua on arvioitu täällä aika nuoreksikin ja en mä tiedä, ehkä mä oon tää puvun takki päällä niin kuin aika lailla oman ikäinen. 42 vuotta siis mulla on ikää mittarissa ja
Niin. Moro, Cardon. No ihan hyvin tässä panee taas kahvikuppi kädessä juttelemassa teidän kanssa mukavia. Make yksi laittaa, että monta on mennyt sivusuun turhan tinkimisen takia ja se on harmittanut. No niin, se on semmoista toi asuntokaupan tekeminen, että se, jos sen asunnon niin kuin oikeasti haluaa, niin sitä viimeistä tonnia ei ehkä kannata silloin jäädä tinkimään. Että jos omaa kotia taas ajattelee, niin että on hankkimassa ja se on sitten oikealta sijainnilta ja oikein kokoinen ja suurin piirtein oikein hintainen, niin mä en tiedä kannattaako siinä sitten sitä viimeistä tonnia huudattaa, mutta sitten make, kun sijoituskämpistä puhutaan, niin siellä sijoituskämppäpuolella, niin mä kyllä sanoisin, että ne, mitkä sulta on mennyt ohi, niin ne ei ollut sun juttuja. Ajattelen niin päin, että siellä se tavallaan ne voitot tehdään siinä ostaessa kämppää ja myydessä kämppää, näin niin kuin jos oikein raadollisesti ajattelee. Ja se, että tavallaan siitä tinkii, koska niitä kohteitahan tulee, niitä on jatkuvasti myynnissä. Että se sinällään, niin ne ei lopu ne kohteet, niin aina kannattaa tarjota. Että jos asuntosijoittamista tekee ja mä nyt en mua muutaman sijoitusasunnon ostanut, niin en ole sillä pystynyt täysin elättämään itseäni, eikä ole tarkoituskaan ollut, niin tuu antamaan niin hirveästi sijoitusasunnoista vinkkejä, mutta kyllä niin kuin mä oon omat asuntoni ostanut siten, että soitellut vaan välittäjiä läpi ja tarjonnut aika törkeitä tarjouksia. Iso osa välittäjistä löi luurin korvaa ja sitten ties kun alkoi joku juttelemaan, että nyt ollaan lähellä ja jos sä teet niin kuin tuommoisia kaksioita ostanut Helsingissä, niin ajatellaan, että sä teet 20 tonnia, pystyt tinkimään siitä hinnasta, niin se on aika paljon. Hei, Monni Matiakselta tulee pukuvinkkejä. Jos olisi pirteämpi puku, niin näyttäisi kaverikin vähän. Mikä olisi pirteämpi puku? Tämä on tämmöinen roopeankka. Mä en tiedä, tässä valossa näkyykö toi oikein. Mutta käy Monni Matias kommentoimassa vaikka jotain noita. Mä pari tuommoista muotivideokin kuvailin tuossa, niin sieltä löytyy lisää. Toi aina toi vaatetus silleen, että se pitäisi olla niinku asiakkaan mukaan ja tässä mä en näe edes teitä oikeastaan ketään ja aika harvalla niinku olisi omaa kuvaa siellä profiilissa, niin se, että miten tässä kannattaisi pukeutua, niin se on vielä vaikeampi asia. Tässä mä melkein väitän, että mun kannattaisi vielä pukeutua jopa vielä räväkämmin, koska se herättää keskustelua ja se on tavallaan mitä tässä haetaan. Toisaalta mä sitten pikkasen haluun, että mut tunnistettaisiin tästä puvun takista. Paitaa mä tuun vaihtaa ja yleensä mä käytän kauluspaitaa täällä alla. Latepäivä laittaa. Miksi päiväkodin ovessa lukee aina esiintyjät, esiintyy täitä, nuha, jne. Niinpä, metallika olisi kovempi. Hei, kiitti. Alakylän kurko, laitoit liveä jakoon. Laittakaa jo jakoja, jos käytte tykkäilemässä. Ja aina jeesaa, jos noista TikTokeiskin, niin tykkää ja jakaa. Ja semmoinen, hei, viime eilen kun pyysin, kiitos siitä, tuli pari sähköpostiikin, vielä isompi kiitos niistä, niin tuli hyviä aiheita tähän liveen. Ja ton asuntolainat hashtagin mä tuossa jo starttasinkin. Jerry TikTok kysyy, mä siis aloitin huoneistoketjulla nyt joulukuussa ja mä julkaisen nyt uudet tilastot siitä eteenpäin. Ja LKV-tutkinnon, mä en nyt itteen ihan hirtä kiinni, että mä lupaisin täällä tuosta LKV-tutkinnosta juuri mitään, mutta sanotaan, että mä tunnen asiat ja kyllä mä jossain vaiheessa tuun ton LKVn tekemään, mutta mä kerron siitä sitten jälkeenpäin, että jos mä sen sanon, että päivänä X teen ja mä reputan sen, niin se on vähän nolo. Mun on paljon helpompi sanoa, että mä teen sen vähän myöhemmin. En ole vielä käynyt kokeilemassa edes. Kellään tietoa hallituksen uusista rajoituksista? No tää ei mennä koronaan. Mulla tulee aina paha mieli, kun joutuu korona-asioista puhumaan. Itse on ottanut kaikki rokotteet ja noudatan mielelläni kaikkia hallituksen selkeitä ohjeita. Tää vaikuttaa, kato aika paljon meidänkin niin kuin alaan, että miten me toimitaan, miten ihmiset tulee näytöille ja miten ihmiset laittaa kämppiä myyntiin.
Vinkkejä, jos itse haluaisin suuntautua kiinteistöalalle. No, joku laittaa, että tarvii ulkonäköä. Mun mielestä ei tarvii ulkonäköä, mutta tarvii ulosantia. Että se, että saa sen oman suunsa auki ja pystyy olemaan avoin ja pystyy olemaan oma itsensä. Jos nyt puhutaan näistä niin kuin ulkonäköasioista. Mutta sitten, jos haluat kiinteistöalalle, siis kiinteistövälittäjäksi, kiinteistövälittäjän työtä tekemään suuntautua, niin jotain pohjakoulutusta alasta. Joko, no rakentaminen, toinen hyvä ajatus, että mä en millään lailla niin kuin lähde tähän, että amis vai lukiokeskusteluun, että yhtä lailla niin kuin rakennusalalta voi tulla hyvä kiinteistövälittäjä, tai yhtä lailla merkonomista tai tradenomista tai insinööristä, mutta joku pohjakoulutus, se, että ymmärtää niin kuin ylipäänsä niin kuin perusteista. Sitten niiden päälle on helppo lähteä lukemaan niin kuin lisää. Sitten LKV-tutkinto on tosiaan semmoinen hyvä, että jos lukuhommat sujuu, niin ei muuta kuin sitten LKV-tutkinnon suorittaa siihen pohjille. Meillä on tosiaan huoneistoketjulla aloitin nyt joulukuussa ja meillä on toi huoneistoketjulla oma akatemia. Eli firma myös kouluttaa meitä ja itse olen siellä putkessa ja siellä mulla on yksi ruksi, että toi LKV pitäisi tässä näin 15 vuotta on siis alalla ollut ja sen jälkeen vieläkään ei sitä LKVtä ole tullut tehtyä. Mutta nyt ensimmäistä kertaa mä toimin niin kuin teen kiinteistövälittäjän töitä. Millä alueella välität asuntoja? Kehä kolmosen ulkopuolellakin. Joo, siis kehä Vihti mulla on kauin kohde, mikä on ollut niin kuin Kehä kolmosen ulkopuolella, mutta siis Helsinkiin mä keskityn, mutta sitten toki ihmiset muuttaa Helsinkiin ja niillä on oma asunto myymättä, vaikka minkä mä heittäisin. No yksi oli Haminasta, mutta ei tullut mulle myyntiin, mutta olisin mä sen myynyt, että jos esimerkiksi tuolta sanotaan nyt semmoinen, mikä nyt logistisesti jotenkin onnistuu, että mä yksinkertaisestihan mun pitää ajaa sinne näytöille, niin mä en Rovaniemelle vaikka lähden näyttämään kämppiä. Mutta jos ajatellaan, että ihminen Hämeenlinnasta muuttaa Helsinkiin vaikka töiden perässä ja Hämeenlinnasta tulee kämppä myyntiin, niin kyllä mä se Hämeenlinnan kämppä myyn pois. Itse käyn nyt tradenomikouluun ja just se puoli alkanut kiinnostamaan. Hyvä Jannika, siis siinä on juuri näin. Ja sitten mielellään niin siis se, mitä mä oon täällä nuorille puhunut, niin rohkeasti vaan tekemään niitä. Että se, mikä niin itseä kiinnostaa niin duunissa tai muussa, niin ei muuta kuin tekemään. Sitä kautta niin noita asioita oppii. Että toi melkein tradenomi, se on niin hyvä koulu, että melkein suosittelisin, että panostat ja käyt sen koulun hyvin läpi ja sitten uusiin mahdollisuuksiin. Itsellä on ollut aina vähän turha kiire niin töihin ja sinne ja tänne ja tonne. Sitten se, hei, yksi Jannika, niin semmoinen tähän alaan niin kuin mun mielestä oleellisesti liittyvä on se, että ymmärtää, mitä suora myynti on. Eli se, että sä meet jonkun kotiin ja teet siellä kaupat, se on niin kuin tässä alassa se isoin juttu, eli miten sä saat niitä myyntitoimeksiantoja, että joku antaa sulle sen kodin myyntiin. Luottamus on siinä avainsana, mutta sitten kun sä ymmärrät suoramyyntityötä, eli vähän mitä mä tässä kysyn, eli oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Opettele kysyä tämä kysymys ja helpottaa. Mä oon itse tehnyt suoramyyntiä, siis puhelinmyynnistä lähtien, eli osaan myös puhelimissa buukata käyntejä. Tämä on semmoista, niin kuin, mistä kukin niin kuin omat käyntinsä saa ja mistä saadaan ne kohteet myyntiin. Se on niin kuin kiinteistövälitysalalla se juttu, ja se on se juttu, miksi mä teen tätä. Mä jaan myös mainoksia, eli mä laputan erityisesti mun ydinaluetta, mikä on Myllypuro, eli ihan mainostenjakohommaa, mutta sanotaan, että mä mieluummin teen tätä, kun jaan mainoksia. Sitten mielellään kuulisin teidänkin kommentteja, että kumpikohan tavoittaa paremmin, että mä tunnissa jaan ehkä noin 300 mainosta, jos se on aika reipas. Nyt jos katsoo, niin mä oon 14 minuuttia pitänyt tätä liveä ja 300 on nähnyt mut täällä. Tästä ei näe suoraan noita, minkä verran porukka on kattonut, mutta 300 ihmistä niin vähintään räpsähtänyt siellä ruudulla asunnot live ja mun naama. Tää on vähän sit sitä Jannikallekin ajatusta siitä, että miten tälle alalle
Ja erilaisia tyylejä varmasti on, että mistä ne omat myyntitoimeksiannot sitten tulee. Live notification käy täällä moikkaamassa. Kaikilla täällä on aika semmosia mielenkiintoisia harrastuksia ihmisiltä täällä TikTokissa. Että noi läpät ja noin, niin ei noissa ole mitään. Mutta sitten muakin niin kun välillä on tullut videoita, mä en missään puhu mitään vihapuhetta tai muuta. Niin välillä tullut sitten, että joku on bannannut mun videon tai ilmiantanut sen. No onneksi kiitos TikTokin, niin ne on palautunut kaikki saman tien käytännössä takaisin. Mutta on se vähän silleen, että mä käytän tätä markkinointiin tätä kanavaa kaupallisesti ja myös maksan tulevaisuudessa TikTokille siitä, että mun mainoksia esitetään täällä. Näin se on, miten jokainen näistä somealustoista toimii. Niin sitten tavallaan mun neutraaleja kaupallisia videoita poistetaan jostain syystä, että olen loukannut jotain. Niin se on vähän semmoista niin kuin kilpailun vääristelyä. Wolfgang laittaa, haminaa kannattaa välttää paljon huumehörhöä ja itämafian sakkia. En mä tiedä, mitä mä oon pari kertaa Haminas käynyt, niin ihan mukava kaupunki sekin. Tai kylä. Mutta hei, laittakaa kysymyksiä vaan tulemaan, että jos kiinnostaa kiinteistön välitysala ammattina myyntityö. Mulla on aika pitkä kokemus siitä, että mielelläni niin kuin kerron myyntityöstä ja vähän näette sitä, että miten mä ajattelen myös myyntityöstä. Että se, miksi mä tätä Asunnot Liveä teen, niin toki on se, että mä saan itselleni näkyvyyttä ja pääsen kysymään ihmisiltä, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä. Ja sitä kautta sitten näyn ja saan lisää toimeksiantoja itselleni. Missä päin Stadia on halvimmat neliöt? Olisikohan se toi Tapuli? Mä veikkaan Tapuliin. Taitaa olla Tapulin kaupunki tuossa Pohjois-Helsingissä. Me oltiin katsoa, asutaan tässä puistolla siis Tapulin vieressä. Niin kukakohan, en muista enää, mutta tuommoista stand-upia tuossa paikallisessa baarissa. Ja siellä kävi sitten stand-upi vetäjä sanomassa, että jo, hyvää iltaa tänne Tikkurilan lähiöön. Se on stadilaiselle aikamoinen loukkaus, että joku tulee sun kotiin sanomaan Tikkurilan lähiöksi. Mutta täällä Tikkurilan kulmalla tosiaan ollaan ja tuossa ne taitaa Tapulin puolella halvimmat neljät olla. En äkkiä keksi, missä olisi vielä halvempaa. Kontula Vesala varmasti menee sinne aika lähelle, mutta sitten siellä on taas paljon omakotitaloja, niin ne nostaa sitten hintoja. Niin kuin toki Tapulissakin sit noita muutama uudempi talo. No Jakomäki saattaa olla. Tästähän me voidaan katsoa, kuinka harhaan mulla meni. Okei. No paineista mä nyt en oikein tiedä. Tuossa just joku kyseli hallituksen ohjeista ja samaa mäkin vähän kuuntelen. Tuossa toki itse on nyt ottanut sen, että mä olen ammattilaisstatuksella painissa, eli saan jatkaa painejani. Mutta ei ole tullut kyllä nyt treenautua. Vähän ajattelin, että nyt olisin tämän ensimmäisen tauon pitänyt ihan nätisti, mutta nyt ilmeisesti rajoituksia on tulossa lisää, niin ei tässä nyt ihan viittisi laakereille jäädä lepäämään. Miten toi korona teidän hommi on vaikuttanut? Täällä on aika paljon opiskelijoita varmaan kuuntelemassa, niin miten, mikä on fiilis, jos tulee etäopetusta taas lisää tuohon kevätlukukauden alkuun. Kyllä mä kiurun voitan puhumalla, jos vaan pääsee sen kanssa juttelemaan, että jätetään ne RNC:t sitten tuonne salin puolelle. Katsotaan, koitetaan settiä toi Helsingin halvin asuinalue ja nimenomaan kerrostaloissa, että mä veikkaan, että noissa virallisissa tilastoissa niin omakotitalot hei paskalla, kiitti ruusuista. Tässä jos kämpät ei liikkuisi, niin mehän ollaan kohta ruusukauppiaksi. Ja katsotaan, joo, ei kerrostalot ja mitä mulla on täällä vielä.
Sanna Marinkin liitty kanavalle. Tuetko suunnitelmaa Sipoon liittämisestä Helsinkiin? En mä pohtinut koko aihetta. Enemmänkin mä vastaisin niin, että onko Helsingin pakko kasvaa vai olisiko Helsinkiin järkevämpi kasvattaa laadukkaasti? Eli Helsingissä on paljon, jos nyt ajatellaan rakentamisen kautta, nyt kun ollaan täällä asunnot livessä vielä, niin pysytään täällä rakentamisen puolella, että jos nyt Sipoon liittämistä Helsinkiin ajatellaan rakentamisen kautta, niin kyllä mun mielestä Helsingissä pitäisi ensin nämä asemanseudut ja vanhat lähiöt rakentaa uudestaan. Siinä on 100 vuodeksi ihan tarpeeksi tekemistä ja varmasti riittää niin kuin laadukasta rakentamista. No nyt tää heitti mut tuloskin vielä. Onks mulla 2 koronarokotetta? On. 2 Pfizeria tullut haettuja. Ei tämän kummempia oireita. Ei ole ollut mitään oireita. Ja aika ekois koronatesteissä. Mulla oli eka flunssa nyt, mitä viime vuoden joskus joulukuun puolella, alkujoulukuuta. Ja silloin kävi ekaa kertaa koronatesteissä ja negatiivista näytti ja parissa päivässä flunssa menikin ohi. Joskus ollut, yleensä mulla on ollut niin kuin 1 kovempi flunssa vuoteen, mutta tiedä sitten, onko nyt näistä rajoituksista vai piikeistä vai mistä johtuen, niin ollut terveempänä kuin monesti. Ei kai tässä, uusi työpaikka tuntuu ihan hyvältä. Ihan mukava vaihtelu virkistää niin sanotusti. Jakomäen keskihinta 2156 ja toi, no joo, no menee 750. Ai ai ai, Helsingistä Pige on. On MBA-koulutukseltani, Jymppa kysyy. Ai ai ai, näin se käy aina tässä livenä, kun antaa näitä heittoja ja arvioita, niin kyllä tuo Jakomäki, se on halvempaa kuin Tapuli. Mut sitten itse asiassa en löydä mitään selityksiä, olin vaan väärässä. Jakomäki on halvempi, Jakomäki oli 2200 ja neljältä ja Tapuli 2500 € neljältä, eli Jakomäki tosiaan halvin. Katsotaan nyt löytyykö vielä halvempia asuinalueita Helsingistä. Puuvallilan asema asuntomarkkinoilla, siis Wolfganin meinaat sitä, mikä se nyt on, missä on ne tehdashallit, siis se varikkoaluetta. Moro Teemu Sipponen. Mutta on siis toi Vallilan kuuma alue. Patola, siis onhan Patola, Patolahan ihan arvoaluetta suorastaan. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Eikö se ole siellä Pikkukosken lähellä? Mikä se postinumero on? Täältä löytyy Patola Oulun kylä, katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ei löydy kerrostaloja Patola Oulun kylä. Heitä OG, mikä se postinumero? 680 vai mikä sinne on? Patolan postinumeroa etsitään. Niin kuin 62 ja 640.
Joo, mä olin tämmöisen, tämä tiesi Patola Ogeli, niin siis paljon tuplahinnat jakomäkeä. 4887, eli melkein 4900 € keskineliö hinta. Ja nyt mulla on siis, nyt katsotaan kerrostalo ja sitten tähän jos laittaa vielä omakotit, niin, talot, niin eiköhän se siitä vielä hyppää ylöspäin. Patola on ihan mun mielestä arvoalue, että Ogelista tykkää, varsinkin jos mennään sinne tosiaan Pikkukosken puolelle. Kielotie 38. Vilitsu, joo mä kuulin taustotietoa Vilitsulta, että Vilitsukin on tehnyt kiinteistövälittäjän hommia joskus, mutta tsekataanpa täältä. Kielotie 38.3800 keski, mikä koko? 48. 160-151 on kielotieltä viimeisimmät. Aika vanhoja, 5-7 rakennusvuosi molemmissa. Ja missä nämä? Eikö nämä Tikkurilla aika lailla? Vantaalta. Ja aika kovia keskihintoja, että jos ajatellaan, että tullaan tuosta kielotieltä tänne Tikkurilan lähiö eli Tapuliin, niin saa joko puolet isomman kämpän tai puolet halvemmalla. Ei mitään Vilitsu. Otetaan joskus tuu tänne jutulle, niin jutellaan vähän kiinteistövälityksestä ja tyylimokista. Mä oon odotellut vähän sultakin palautetta näihin mun pukuvalintoihin, mutta täytyy varmaan ottaa vielä jollain lailla repivämpää linjaa, niin saa enemmän palautetta. Moro kapakei. Mut joo, kyllä tätä pohtinut monesti, kun näitä livejä pitää, että kumpaa kannattaisi tehdä, että kannattaako kiertää jakamassa mainosta ihmisten postilaatikkoihin vai täällä sähköisesti koittaa rikkoa vähän jäätä. Ja nyt ollaan puoli tuntia pikkasen vajaa menty ja 457 katsojaa ollut täällä lähetyksessä. Mun mielestä aika hyvä määrä. Mutta heittäkää vaan hei kysymyksiä. Eli ajatus tosiaan siinä, että asunnot liveni, käydään hintatasoa läpi ja jutellaan eri alueiden hintatasoista. Mä oon täällä arvioinut nyt kämppiä tuolta Kittilästä aina Katajanokalle asti. Siinä on varmaan eteläisin kohde, mikä löytyy. Ja mielellään tosiaan tätä Helsinkiä, Vantaata, Tikkurilla oikein hyvä nosto, että tässä vieressä on, mutta mä en tiedä, onko se Vilutsi toiminut tuossa Tiksissä, että siellä on kuulemma aika kova toi kilpailu noista kämpistä, että siellä ei välittäjiä riittää, mutta kämppiä ei juurikaan niin hirveästi myytäväksi. TikTokissa kyllä hiton hyvä potentiaali välittäjille tehdä markkinointia. Kyllä mä niinku haastelin samaa, että kyllä tässä niinku selkeästi on markkinaa ja sitten miten se niinku sen oman viestin saa niinku läpi. Tämä on kuitenkin se, että miten me välittäjät niitä kohteita saadaan, niin siinä on aika paljon se jää rikkominen, että kenet sä otat sinne sun omaan kotiin ylipäänsä käymään ja kenellä sä sitten loppujen lopuksi annat sen sun oman kodin avaimet ja luotat siihen, että se tulee sitten vieraiden ihmisten kanssa katsomaan sun kotiin. Aikamoinen luottamusbisnes. Wolfgani laittaa, pitääkö paikkansa, että Pohjois-Helsingin 70-luvun rivitalot on poikkeuksellisen rumia? No joo, mä oon 80-luvun rivitalossa asunut täällä Pohjois-Helsingissä, eli 70-luvun rivitalot, mitkä siinä vieressä on, niin ne rempattiin samannäköiseksi kuin oli 70-luvulla. Että tää varmaan kuvaa sitä, että miten mä ajattelen, että miten stadis pitäisi rakentaa. Eli sit jos on 70-luvun ei nyt välttämättä niin arkkitehtuurista helmeä ja rakennusteknisestä
loistoa, sanotaanko näin nätisti, niin sitten joskus se puskutraktori ja uuden rakentaminen isommilla neliöillä, ne olisi kaikille kannattavaa. No toi Vilitsun, koska sä olit siis silloin, kun korona alkoi, niin ne oli kuulemma hulluja vuosia välittäjille siinä se vuosi varsinkin. Että nythän kauppamäärät kasvoi vielä joulukuussa, mutta nyt tammikuun ensitietoa, mä TikTokkaan tästäkin jahka tässä kerkeen, niin tammikuun ensitieto on se, että kohteet on tullut nyt vähemmän myyntiin, mutta se nyt näkee sitten tammikuun jälkeen, että minkä verran niitä on tullut myyntiin. Toivottavasti kaikki harkitsee antavansa ne kohteet mulle myyntiin. Pakila 994, 70 vuosimallinen autotalli, oma tontti. Juuri ostin 3 vuotta sitten 460 tonnia. No näin, ei mun tarvitse tuosta oikeastaan oikein katsoa enempää. Pakilla hintataso on tuolla 5 tonnin per neliö luokassa. Ja niin, jos se on hyväkuntoinen noilla spekseillä, niin oot tehnyt ihan hyvän tilin jo nyt. Ja jos kunto on mennyt huonommaksi kuin ostohetkellä, niin sitten hyvä, että saat omat pois. Mutta kyllä mä voisin, jos en tiedä mitään muut kuin mitä tuossa lukee, niin 498 voisin ottaa myyntiin, jos oikein haluat tuommoisen 38 tonnin pikavoiton tehdä. Joo, Vilitsu, vähän huono aika lopettaa. Tosiaan tuossa ilmeisesti se korona, mä olisin itse ollut ihan eri mieltä, ja oma firmahan teki konka just silloin, kun korona alkoi, ja mietin silloin, että mitä sitä seuraavaksi, kun vähän putosi tyhjän päälle, ja silloin en alkanut kiinteistövälittäjäksi, koska mä kuvittelin, että kämpät ei silloin olisi liikkunut, mutta sehän oli ihan päinvastoin, että silloin kiinteistövälittäjille kulta-aikaa. Mutta näin ne trendit, ei aina voi ihan jos ymmärtäisi aina ne trendit ja olisi niiden trendien huipuilla, niin sitten sitä olisi varakas mies. Missä mun mandariinimintu pitäisi olla ehdolla? Kaikkiin vaaleihin on osallistunut, mitkä on tässä poliitikon uralla ollut mahdollisia. Ja stadissa siis ei ole noita aluevaaleja. Ja itse asun Helsingissä, niin sitten ei ole mahdollista olla ehdollakaan. Olen tosiaan tuossa stadin poliisin neuvottelukunnassa nyt seuraavan 4 vuotta mukana. Semmoinen yksi luottamustehtävä tässä on, mihin aion keskittyä, ja niistä sitten tulee TikTokia, poliittista TikTokkiakin aina väliin tänne kiinteistövälittäjien hommien sekaan. Mukavasti välillä vähän sotketaan, mutta ne on kaikki mun persoonaa, ja mun mielestä se on ehkä semmoinen, mikä taas sitten seuraajia myös kiinnostaa, enkä pelkästään on niin kuin lässyttämässä jotain tuolta kirjasta luettua. Koskeeko poliisin neuvottelukunta myös supoa? Vitsi, kun mä en muista suoraan sitä. Mutta stadin poliisin allahan on sitten suurin osa Suomesta. Et suurinta osaa Suomesta itse asiassa koskee tämä. Toki meillä ei taas sitten operatiiviseen toimintaan luottamusmiehillä ole juurikaan vaikutusta, vaan enemmän siihen kokonaisuuteen ja siihen, että jos kansalaisilla on jotain mielessä, mitä pitäisi viedä eteenpäin poliisin johdolle, niin se on se kanava, että sitten keskustellaan niistä asioista. Vilitsu laittaa, joo, oli liian epävarma tilanne silloin, niin menin suosiolla tekemään vanhoja hommia vähäksi aikaa. No, se oli itsellekin just se koronassa, kun firma meni konkkaan ja sitten palkanmaksu loppui siihen paikkaan, niin siinä oli sitten aika ihmettelemistä, että mihin suuntaan sitä sitten lähtee. Tämä oli yksi vaihtari, mutta myyntihommia tein sitten tuossa tuon pari vuotta. Ja on tämä ollut tämä koronan kanssa kyllä sitten semmoista. Tein siis, sulla on kalenteri täynnä tapaamisia ja sitten taas ilmoitellaan jostain rajoituksista, mitkä jotain ehkä jos. Sitten kun se kalenteri menee käynneissä tyhjäksi, niin sitten on silleen, että kiitos. Korvauksia ei tietenkään tule pistää, koska eihän mitään ollut kiinnikään. OG laittaa putkiremppa vuosi sitten, ikkunat ja ovet muutettu elektronisiksi ja asennettu joulukuussa, vielä piha
remonttia ja sitten myyntiin. Noin, niin OG havittelee tuosta, mä veikkaisin. Se ei sitä alle 600, kun sitä annan myyntiin. No mikäs miehessä on vikana, kun et oikein menesty? Onko sulla ongelmia ollut joskus viime vuosina? Miten niin mä en menesty? Mä oon oikein onnellinen ja omasta mielestäni aika menestynyt. Ja niin. Nää on ihan täällä on aika paljon kyselty tuosta ja sitten jutellut just siitä onnellisuudesta ja mikä niin kuin elämässä on tärkeintä ja autoista kysytään aika paljon. Et, niin, jos ajan Volvo V70, niin sehän kuvastaa nahkapenkit, bisnesmalli, niin sehän siitä menestyksestä kertoo, mutta sitten tosiaan joku ajaa sitten sillä kullatulla Jaguarilla ja mikä se nyt on sitten se menestyksen mittari. Joo, okei, niin samaa mieltä, että 600, niin sitä mä en usko, että tuosta tulisi. Mutta niin kuin sanoin, niin se 498, niin sillä mä lupaan laittaa sen lihoiksi hyvin nopeasti. Ja varsinkin siis se oli niin kuin ennen noita putkiremppoja. Et sit sanotaan, että se 498 plus, mitä sulla meni putkiremppaan, niin siinä on aika semmoinen hyvä tavoitehinta. Sitten se, että miten siihen tavoitehintaan päästään, niin sehän ei tapahdu niin, että laitetaan se sillä 600 myyntiin, koska sitten kun se laitetaan se 600 pyyntihinnaksi, niin sinne ei tule katsojia. Hei, kiitti Avasov seuraamisesta. Aika hyvin kasvanut seuraajamäärät tosiaan. Nämä livet on ilmeisesti semmoinen, mikä kasvattaa sitä mukavasti. Ja mä veikkaan, että se jopa toimii, että ne, ketkä täällä liven kautta alkaa seuraamaan, niin seuraa sitten mua, eikä jotain, sanotaan vaikka hupivideoa, minkä mä oon jakanut. Ja sillä välillä vähän, että jos näette noita mun TikTokkeja, niin mä pyrin siihen, että joku 90 olisi niin kuin asiavideoita, enkä tähtää siihen, että saisi sen maksimaalisen jakomäärän, koska sitten, jos te olette nähnyt tuon mun Iivari-videon, niin tämä Iivari pikkukakkonen alkaa, niin se kerää aina se muutama 10 000 näyttöä ja tuhansia tykkäyksiä, mutta sitten taas siinä porukassa välttämättä ei niin hirveästi asunnonmyyjiä sitten olekaan. Ja sitten kun tavoittelee ihmisiä, ketkä on niin kun kiinnostuneita alasta ja toki sitten ihmisiä, ketkä olisi jo semmoisessa iässä, että olisi se omistusasunto, niin no joo, tämä jakaa aika paljon. Aina välillä kysynyt täällä livessäkin, että minkä ikäistä porukkaa täällä on. Ja moni sanoo, että eihän täällä ole yhtä aikuisia, mutta heitelkää vaikka vähän ikiin. Mä oon tosiaan 42 ja minkä ikäistä porukkaa tällä hetkellä paikalla? Mikä OG mahdollisesti ammeilla ja lasitettu? 26 lähiöukko on vanha. Olen 18-vuotias ja ajatellut, että mä lähteä opiskelemaan Lappeenrantaa. Ja onko sulta sieltä mitään asuntovinkkejä? En tunne oikeastaan Lappeenrantaa toi. Onko se nyt Käly? Vaimon veli asuu siellä suunnalla. Ja siellä on pikkasen ollut se, että toi asuntojen hinnat on laskenut. Että se sitten kannattaa huomioida siinä, kun Lappeenrannasta päin tai muista, kun sanotaan alueista, missä asuntojen hinnat on nousevia, niin se asuntojen hintojen lasku kannattaa sitten huomioida siellä siinä asuntoa ostaessa. Ja varsinkin, jos se on niin kuin, että lähdet opiskelemaan vaan sinne joksikin ajaksi, niin ehkä sitten tosiaan, niin kuin kysytkin asuntovinkkejä, niin ehkä sitten se opiskelija-asunto saattaisi olla hyvä, eikä väkisin yritä ostaa omaa asuntoa. Teemu 25, Looking Forward. Koska Looking Forwardilla on synttärit? Moro vaan pitkästä aikaa. William Boss 21. Mutta aika hyvin, että jos
Täällä kun tulee vaan kommentteja, että pelkästään lapsia on linjoilla. Osan teistä mä jo muistinkin nimimerkeistä, niin jos nyt puolet on ainakin aikuisia tästäkin ryhmästä, niin mun mielestä on jo ihan hyvin. 10 aikuista seuraa lähetystä ja tänään on 580 seuraajaa yhteensä. No niin, Looking Forwardille sitten hyvät bileet. Joo, no sillä mä vähän ajattelin, että jos tämmöistä lähetystä pitää, niin mä en usko, että tää hirveästi niin kuin 12-vuotiaita kiinnostaa. Ja kyllä mä tuossa nyt otin pikkasen, että mä ton asuntolainat oikeastaan, mikä tän, mä koitan aina saada nämä asunnot livet jollain lailla, että niin se olisi joku teema. Ja nyt aloitin ton asuntolainat hashtagillä seuraavan TikTok-sarjan ja tuun laittamaan asuntolainoista TikTokiin ja toivottavasti pääsen haastattelemaan jotain pankkiireita. Katsotaan nyt, mulla on muutamia tuttuja, katsotaan juovatko enää kuppia kahvia mun kanssa. Mutta haastattelemaan eri pankkien edustajia. Siitä näkökulmasta vähän, että niinku, mitä eri pankeillakin on. Onko ne kaikki asuntolainat samanlaisia? Se olisi oikeastaan se seuraava kysymys. Onko pankeissa niinku eroa? Yksi, mitä tuun siinä puhumaan, niin on varmasti se, että kysykää niinku, aina kilpailuttakaa ne asuntolainat, että niissä on ainakin, jos ei muussa, niin siellä marginaaleissa on merkittäviäkin eroja. Ja sitten lainan ehdoissa, että niihin kannattaa kyllä tutustua. Ja sitten kun puhutaan asuntolainasta, mikä voi olla niin kuin satoja tuhansia euroja, niin puhutaan niin kuin hyvin äkkiä niin kuin vuosissa niin kymmenistä tuhansista euroista, mitä siellä asuntolainassa saattaa sitten olla niitä eroja. Eli hyvin merkittäviä rahoja. Ääni meni korkeammalle. Ääniteknikko tarkistaa. Ei täällä pitäisi olla mitään äänissä. Pohjois-Tapiola ei ole niin tuttu aluetta, mutta katsotaas. Toi on Joo, vuokra-asuntotilanne, niin vuokrakämppiä on. Yksiöt liikkuu aina. Kyllä mä kuukaudessa myyn yksiön, jos laitetaan hinta kohilleen. Tai maks kuukaudessa. Kuukaudessa on kaupat tehty. Mutta se toi oikeastaan kahden eri kysyjän, niin toi vuokratilanne ja yksiöt, niin näähän liittyy hyvin. Onko Pohjois-Tapiolan postinumero mikä? Tuon voisi katsoa, koska ei ole mulle tuttu alue, niin spekuloidaan vähän Pohjois-Tapiolaa. Tämä aika hyvin toimii tämä hintaseuranta silleen, että katsotaan nyt ensinnäkin 02130 Pohjois-Tapiolan koko vuoden. Otetaan nyt sinne rivikatalot ja omakotitalotkin mukaan. 140 kauppaa viime vuonna yhteensä ja 5,5 tonnia keskihinta. No, mökit menee hyvin kaupaksi, mutta mökeissä on se haaste, että niistä pyydetään aina käsittämättömiä hintoja tai pitäisi saada käsittämättömiä hintoja. Mä Juusto vastaan sulle kohta, me ollaan nyt Pohjois-Tapiolassa, kun sä et kuitenkaan myy, niin mä vastaan sulle näin hitaasti, mutta Pohjois-Tapiolassa 5,5 tonnia koko vuoden keskihinta ja sitten mun mielestä tästä saa nopeasti tonne toi, miten toi loppuvuosi on sitten mennyt Pohjois-Tapiolassa, eli jos otetaan vaikka sitten syyskuusta eteenpäin, tuossa on toi keskihinta oli käytännössä tasan 5,5 tonnia ja sitten kun otetaan kaupat syyskuusta eteenpäin, niin aika paljon tippunut. 5100. Sanoinko mä 5,5 tonnia? Sanoin. Pitäisi laittaa paperille aina. Mutta Pohjois-Tapiola 5120 loppuvuoden kaupat ja koko vuosi, niin
5496, 8% melkein noin niin kuin, älkää ottako tätä kovin tilastotieteellisesti, mutta syyskuun kaupat 5120 ja siis syyskuusta loppuvuoteen ja koko vuosi niin 5,5 tonnia. Ja aika paljon näyttäisi Pohjois-Tapiolassa oleva hinnat laskussa. Mistäs juusto sulle etitään? Mehän voidaan kuvaa sellainen yhteinen TikTok-live-sarja, että Vantaan tunnetuin vanginvartija etsii asuntoa. Sitten käytäisiin kuvaamassa pikkupätkää, niin kuin, mitäs näitä nyt on, kakolaa ja muuta. Mutta joo, mökkikaupasta Cereva, että tuossa itsellä on Mikkelistä, tai perheellä on Mikkelissä toi mökki, ja vähän tuossa tuumasin jo pomonkaan, että jos sitä kesällä pitäisi lomaa siten, että olisikin sitten mökillä ja välittelisi Mikkelistä mökkejä, kun ei niitä ole paljon saatavilla, ja ihmiset sitten mökkikauppaa tekee tosi paljon. Mökkikauppahan sinällä on kuumana käynyt, mutta mökit tosi harvoin vaihtaa niin kuin omistajaa, siis silleen, niin kuin, mitä mä sanoisin, samalla lailla kuin yksiöt. Yksiöt myydään aina, kun hinta osuu kohilleen, mutta mökeissä niin se hinnan osuminen kohilleen, niin omistajan mielestä se on 300 tonnia ja pakkohuutokaupassa on 50 tonnia ja sen tai 20 tonnia ja sen ehkä reaaliarvo on jossain 50 ja 100 tonnin välissä. Ne on tosi vaikeita niin kuin toi mökkien myynti, kun ne pitäisi saada, että jos ei siinä ole järvenrantaa, niin se arvo on muutama kymppitonni, ja sitten jos siellä ei ole täysiä mukavuuksia, ja siinä on järvenrantaa, niin sen arvo on jotain karvan verran alle 100 tonnia. Ja omistaja heti, kun siinä on joku lätäkkö, niin siitä pitäisi saada vähintään se 200 tonnia, vaikka siellä ei ole sitten juoksevaa vettä. Miten mä mökki-ihmisenä niinkään juoksevaa vettä kaipaa, mutta toisaalta mä en ole varmis maksamaakaan mökistä 200 tonnia. Mutta mökkikauppa taas sitten aivan eri juttu kuin taas sitten, jos puhutaan niin kuin, mihin mä keskityin itse täällä Helsingissä, eli huoneistojen kauppaa ja sitten kiinteistöt toki, kun on itsekin sattuu omakotitalossa asumaan ja aika paljon kokemusta kiinteistökaupasta ja talotekniikasta, niin ymmärrän taas sitä puolta ja mielellään sitten myös omakotitaloja myyntiin. Niissä sitten voi jo vähän liikahtaa tosiaan sinne Kehä Kolmosenkin ulkopuolelle. Toki sisäpuoleltakin. Itse asiassa hei, nyt väliin yksi mainostus, jos mulla on yksi nimitoimeksianto. Eli jos etit merenrannalta komeita kämppää kahdella uima-altaalla muun muassa ja löytyy 3,5 miljoonaa ylimääräistä tai sitten pankinjohtajan kanssa hyvät suhteet, niin ota yhteyttä, niin käydään katsomassa. Mikä on yllättänyt eniten asuntovälityksessä? En mä tiedä. Mä oikein ei ole vielä sinällään niinku yllätyksiä tullut. Et ei ole helppo ala millään lailla. Ehkä taas se, mikä niinku kaikissa myyntihommissa on jo vähän niinku oppinut, että pitää asiat yksinkertaisena. Et tässä sanotaan, että isoin moka, mihin mun mielestä kiinteistövälitystoimintaa tekemä voi ajaa, on se, että alkaa tekemään asuntoja tai asioita vaikeaksi. Että se, että mikä mun mielestä on niin kuin kiinteistövälittäjälle yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on se, että me mahdollistetaan niitä kauppoja, eli tuodaan niitä asunnon myyjiä ja ostajia neuvottelemaan tavallaan sen saman pöydän ääreen. Mehän se neuvottelu hoidetaan siinä välissä, mutta sitten se, että meillä on alalla tai noin vanhemmat sedät on mulle sitä opettanut, että sitten viimeisestä 4 tonnista et jätä kiinni. Tämä on semmoinen, mikä niin kuin hintaneuvotteluista on se sitten, että mikä niin kuin asunnon välittäjän pitää osata hoitaa tavalla tai toisella, että sitten viimeisestä 4 tonnista se kauppa ei saa jäädä kiinni. Saatan Original kysyy, mitä remontteja kannattaa asuntoon tehdä ennen myyntiä ja mitä ei? No pitäisikö sitten lähteä perusteista liikkeelle, että virheitähän ei saa piilottaa. Se on niin kuin semmoinen tärkeä asia. Tärkeä asia, että niitä virheitä ei piilotella, että jos siellä on jotain ongelmaa, niin seiniä ei maalata
kosteusvaurioita esimerkiksi piiloon. Ne on niin kuin tärkeitä asioita ja ne kyllä näkyy sitten kokeneemman silmään jo saman tien. Mutta niin kuin perusasioita, niin mun mielestä mä oon vähän sitä ehkä niin kuin vanhempaa koulukuntaa, että en lähtisi niinkään stailaamaan erikseen koteja. Se, että mitään ei saa olla rikki. Mun mielestä se, että jos jotain on rikki, että jotkut listat on pudonnut, niin sitten ne laitetaan ne listat kuntoon ja jos siellä ovessa on se nyrkinjälki, niin sitten se ovi vaihdetaan. Se uusi ovi maksaa sen, mitä 70 K-raudasta. Tämmöiset asiat, että niin kuin kaikki rikki oleva, niin kuin, minkä pystyy korjaamaan, niin ne korjataan. Ja siinä on aika lailla mun mielestä se mun mielestä, mitä sitten kannattaa tehdä. Sitten asuntojen flippaaminen on tietenkin eri asia, että tehdään niin kuin isoja remontteja, mutta näin niin kuin asunnon välittäjän näkökulmasta, niin asunto ehjäksi ennen myyntiä ja sitten se siivotaan. Että se sieltä kaikki turha pois. Että se tässä omaa studioa, kun kattelee ympäri, niin toivottavasti ei tarvii ikinä myydä tätä kotiin. Täällä on aika paljon siivottavaa. Moro Olavi Romppane. Kiitti seuraamisesta, kap nap nap. Kuitenkin ostajalla on niin paljon, niin kuin, sanotaan pahimpia virheitä, mitä on itsekin käynyt katsoa kämppiä, niin on se, että on niin kuin tehty ostajan, tai siis myyjän maun mukaan remontteja myyntiä varten. Tuossa oltiin vaimonkaan, kun katseltiin kotia, niin yhtä kämppää katsomassa, missä oli semmoisen tumman vihreän petrooli, kun se väri olisi, mutta semmoinen kommunismin vihreä keittiö tehty. Ja sitten siinä oli niinku hinta oikeastaan se, että me harkittiinkin sitä kämppää, mutta siinä oli semmoinen 450 tonnia liikaa hintaa, eli käytännössä helvetin kalliin keittiörempan verran. Ja se, että olisiko siinä niinku kannattanut jättää se keittiörempa tekemättä ja pyytää se 30 tonnia vähemmän, milloin periaatteessa sitten saisi niin kuin enemmän tai 20 tonnia, mitä siihen keittiörempan teettämiseen sitten on mennyt. Nyt päinvastoin, niin kuin, jos siitä koittaa saada sen täyden hinnan tai siis vielä sen oman voitonkin siitä tehdystä remontista ja sitten se remontti ei ole sille ostajalle mieleinen ees, niin käytännössä se tulee sille ostajalle vaan kalliimmaksi, koska se joutuu purkaa sen vanhan pois ja sen jälkeen tekemään sen uusiksi sitä. Otetaan myyntiin vaan. Ja tämä on nyt aika lähellä. Mulla on muutamia. Toissapäivänä tuli 2, mistä kuulema palaa. Ja muutama on kuulemma ottanut kuvia tuosta ja soittaa, että kun alkavat edistää. 2 käynnille mä oon päässyt nyt TikTokin kautta. Mun mielestä aika hyvä alku, että mä aloitin tämän säännöllisen epäsäännöllisesti tämän Asunnot Live-lähetyksen tuossa joulukuun puolella. Vähän kokeilin ja alkoi olemaan selvä paljon katsojia, niin ajattelin sitten, että alan nyt tekemään niin kuin tämän vuoden. Mulla on toukokuussa kisat ja mä ajattelin, että mä vedän nyt toukokuuhun asti silleen niin kuin, vähän niin kuin 24-7, että vaimo sitten välillä huomauttelee tätä duunia. Ja sitten otetaan sellainen pieni välitilinpäätös siinä vaiheessa ja katsotaan niin kuin missä ollaan. Ja erityisesti tämän TikTokin kannalta, että siinä sitten semmoinen välitilinpäätös, että onko tullut lisää toimeksiantoja TikTokin kautta. Välillä aina kysellään sitä, että miten niin kuin alalle pääsee ja yksi sellainen haaste tässä alassa on se, että ne tulot ei tule kauhean nopeasti, että tämä vaatii pikkasen semmoista pitkäjänteisyyttä. Tuossa just päivittelin mun LinkedIn-profiiliikin ja avasin sinne myös sisällöntuottajan tilin, niin kattelin, että mulla on siellä semmoinen 4500 seuraajaa ja nyt täällä TikTokissa semmoinen 6000 seuraajaa, eikä toi mun puhelin vieläkään niin kuin ihan joka päivä soi, mutta sitä tässä aktivoidaan. Mutta joo, tämä Asunnot Liveni, joka arkipäivä tämmöinen tunnin verran, mitäköhän mä sanoisin, no mä oon nyt ollut 55 minuuttia tässä. Pitäisi aina vesilasi muistaa ottaa.
paljon otat myynnistä itsellesi. Eli tämä on vähän pidempi tarina. Mä oon siis palkalla töissä huoneistoketjulla. Ja meillä on välityspalkkio on 3% on se meidän listahinta. Ja mä oon täällä tarjonnut, että kun laitatte mulle kyselyn tuonne sähköpostiin, mikä löytyy mulle biosta tai tuossa noin yhteystiedot on. Ja jos tiedätte mainita tämän TikTokin, niin mä annan prossan siitä vielä alennusta. Eli sitten 2% on se välityspalkkio, mistä teille tulee lasku. Meillä se sisältää muun muassa ammattivalokuvauksen ja kevyen stylauksen. Ja mitä mä siitä saan, niin tää on sitten se, että mitä mun työsopparissa lukee ja sitä mä en saa edes kertoa, enkä toki haluaiskaan, mutta ne vaihtelee alalla 30-80%. Täällä mä oon kuullut siitä, että joku on kuulemma saanut jopa 80% siitä välityspalkkiolle itselleen, mutta sitten siinä on sitten se, että ne on enemmän sitten jo niinku yrittäjädiilejä, eli sitten taas se välittäjä maksaa sille firmalle niin sanottua pöytäpaikkaa, niin jopa tonneja. Et nämä on hyvin niin kuin yksilökohtaisia sopimuksia. Mä olin itse tyytyväinen tähän, että mä oon hakenut kiinteistövälittäjäksi ekan kerran joskus 2005, ja silloin me todettiin, että mä jatkan vähän kasvamista. Ja oli varmaan ihan hyvä päätös, koska silloin niin kuin olin paljon nuorempi. Mitä siitä on nyt aikaa? 15-16 vuotta. Mä oon silloin ollut joku kaksivitonen suurin piirtein. Silloin mä olin aika nuori ja sanotaan vähän vähemmän elämänkokemusta ja vähän vähemmän osaamista eri aloilta. Ja nyt tuossa Viilitsun kanssa juteltiinkin, niin ekaa kertaa harkitsin, kun toi korona alkoi ja silloin tilanteesta johtuen niin lähtenyt alalle ja se oli väärä päätös. Silloinhan ala kävi tosi kuumana ja nyt sitten hain taas ja nyt oli vähän niin kuin päättänyt, että hyppään kiinteistövälitysalalle tavalla tai toisella, niin hain huoneistoketjulle ja sitten oikeastaan niin kuin sinne vähän niin kuin saman tien pyydettiin hommiin ja pyysin nyt pari kilpailevaakin tarjousta sitten saman tien ja en tiedä, mun mielestä tämä oli kaikkein paras tarjous mulle tähän vaiheeseen ja nyt mennään näillä. Eli jos täällä uudempiinkin seuraajia, niin tosiaan joulukuusta asti on ollut huoneistoketjulla duunissa ja tämä on se iso muutos niin kuin itselle, että ensimmäistä kertaa pitkään aikaan palkkatöissä ja kiinteistövälitystä näin niin kuin toisen nimiin. Eli tämmöisiä muutoksia. Olavi laittaa, mun ex-vaimo tyttö valokuvaa huoneistoja työkseen siellä pääkaupunkiseudulla. Mikä se meidän on? Chen foto tai joku vastaava, mikä on tosiaan, voi olla, että on jopa siellä tosi näppärä palvelu, eli no mä meen itse aina niin kuin mukaan, mutta ne tekis sitäkin, että sä pystyt sopimaan niin kuin suoraan valokuvaa, että menee asiakkaalle ja ottaa kuvat ja that's it. Mutta mä tykkään, että mä meen itse paikan päälle aina niin kuin auttamaan myös sitten asiakasta ja varmistamaan sen, että sitten valokuvaajathan ei niin kuin stylaa tai siirtele huonekaluja. Mäkään en sinällään stylaa, meillä on siihen ihan oikeatkin ammattilaiset, mutta mä stylaan sen mä tiedän, että paskaa niissä kuvissa ei saa näkyä, että se tavallaan, että jos siellä on jotain, mitä mä nyt sanoisin, lehtiroskis tai keräyspaperit niin kuin pitkin poikin keittiöön, niin mä otan ne nätisti, postit jossain pöydillä pitkin poikin, niin otetaan ne postit pois ja se otetaan asialliset kuvat. Se on se niin kuin mun mielestä se vähimmäisjuttu, mitä stylausta tehdään, tai toi nyt on aika perusasioita, että ei nyt edes ihan stylausjuttuja sitten vielä kuitenkaan. Stylausta toki tehdään, mutta me ollaan jaettu sitten silleen, että jos asiakas haluaa niin kuin stylauspalvelun erikseen, niin siitä meillä on sitten ammattilainen, mikä myös sitä tekee. Sitten vähän tapauskohtaisesti, että jos on täällä hyvin pienissä 00100 postinumeroissa isoa kotia, niin meillä niin kuin tuohon 3% hintaan sisältyy se stylauspalvelu sitten toki aina, mutta sitten tapauskohtaisesti vähän tietenkin neuvotellaan. Jerry Keisari 97 kysyy, moro Markku, ootko Sigma Male?
mä en näistä kirjailleikestä niin tiedä, etteköhän te sen määrittele, mikä mä oon. No juuri Elena näin, että mä tiedän, jos mä sanon jotain, niin ketä se niinku kiinnostaa. Paitsi tuon yhden maaton Tintti täällä käyttäjätunnusnimellä heitti mulle tuon kiinteistövälitysalan Cheek-nimityksen, niin sen mä kyllä otin käyttöön. Et kyllä mä pikkasen haluan, että se on niin kuin, kun sä omaa markkinointia tai henkilöstöbrändiä teet ja sanot, että mä oon se paras myymään sun asunnon, niin kyllä pikkasen pitää värikynää olla mukana. Eiks vaan? Ketään ei kiinnosta sinun sanomasi. Mikä Elenalla nyt on paha päivä? Sinun puhe saa minut väsymään. Tässä on aika silleen scroll. Joskus tulee itsekin. Käykö monella silleen TikTokissa, että kun tulee jotain mielenkiintoista niin kuin katsottavaa, niin sitten on jo vetässy sen eteenpäin ja sitten sitä ei enää niin kuin sitten löydäkään sitä TikTokia. Et se on semmoinen TikTokki mun mielestä, mikä pitäisi löytyä parannus, että millä sen saisi siten, että jos sä scrollaat ohi jostain mielenkiintoisesta, niin miten sen mielenkiintoisen saisi sieltä takaisin. Tai kun se tulee siitä, että jos se tulee sen mielenkiintoinen, että sä heität TikTokin pois päältä, niin sitten se tulee eri kohdasta. Niinpä se toimii. No takanahan paistattelee Markku Mutanen. Oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Moro vaan, Ampa. Ampa kysyy aina, mitä tuolla takana on. Mä nyt oon itse asiassa mun officella. Ja itse asiassa tää on paljon kivempi tausta munkin mielestä. Vähän tumma, mä en tiedä miten tuohon sais. No nyt lähti viimeisetkin valot. No pidetään tämmönen. Mites tämmönen tumma tausta toimii. Ainakin niin kuin oma päästä tänne päin niin kuin näkyy skarpimpana. Ja ihana, Elena jaksaa kirjoittaa mulle kuitenkin. Kivat kukkakaalit. Joo. Ne on tommoset. Nyt on harmi vaan, kun noi painit on nyt ollut pannassa ja en ole nyt käynyt painimassa. Ja tänään onneksi mulla on tuossa tommonen yksi yksityinen punttis, missä pystyy vielä käymään, niin pääs salitreenit sentään vetämään. Ja tää on kyllä vähän outoa, että eikö baarissa saisi kuitenkin koko päivä istua, mutta sitten salille ei saa mennä. Aika ihmeellistä. Et sen mä ehkä ymmärrän, että salillekaan niin kuin ei välttämättä niin kuin tarvii 200 ihmisen mennä samaan aikaan pikkukoppiin ryysäämään, mutta sitten kun on noita isoja saleja, missä on mitä 2000 neliöä tilaa, niin se, että sinne ei voi vaikka 20 ihmistä mennä kerrallaan harjoittelemaan. Niin. Ja sitten hei, pikatesteistä. Jutellaan nyt vähän koronasta. Katsotaan, saadaanko tähän loppuun pikkasen enemmän katsojia. Mitäs mieltä porukkaa siitä, että pitäisikö nyt tuolla on niin kuin esimerkiksi fudismatseja ennen Euroopassa, niin kaikki tekee sen pikatestin. Et jos sinne stadionille menee 40 000 ihmistä, niin niiltä 40 000 ihmiseltä otetaan pikatestit ja sitten 40 000 ihmistä menee terveenä sitä matsia katsomaan. Niin mitäs jos se olisi tämmöinen systeemi? Olisiko siinä ideaa, että alettaisiin näitä rajoituksia pikkuhiljaa purkamaan eikä laittamaan lisää ja huolehdittaisiin siis siitä, että ihmiset on terveitä. Eikö se ole se vähän se niin kuin terveydenhuollon juttu, mitä mieltä porukkaa? Mun ajatus ainakin se, että niin kuin terveydenhuollon juttu on se, että ihmiset pidettäisiin terveinä. Sitten jos on joku tämmöinen tauti, mikä jyllää, niin testattaisiin niitä ihmisiä, että se tauti ei pääsisi leviämään. Ja sitten jos joku on kipeä, niin sitten hoidettaisiin. Mitä Elena laittaa? Sinun puheesi saa minut hyppäämään uima-altaaseen, jossa ei ole pintaa, johon uusi takaisin hyvään elämään. Saat minut uneen. No hyvää yötä. Mutta joo, hei, mä alan
pikkuhiljaa lopettelus ja 825 katsojaa. Ihan mukava määrä. Kiitoksia teille. Tänä aiheena, ykkösaiheena toi asuntolainat. Sitä pyydettiin tuossa aiheeksi ja laitoin asuntolainoista TikTokkiakin tuohon tulemaan. Käykää kommentoimassa, että mitä mieltä olette asuntolainoista. Onko se ASP hyvä? Mun mielestä ASP-tiilimalli ja sitten ASP-laina, niin siinä on, varsinkin kun puhutaan nuorista, niin nuorille mä kyllä suosittelisin enemmän suoria sijoituksia. Ja ASP-lainassa vielä sitten ehkä isoin haaste on se, että sitä ASP-lainalla ostettua asuntoa ei saa vuokrata. Et jos sitä ASP-tiliä ja ASP-lainaa miettii, niin sitten kannattaa tutustua tarkasti niihin ehtoihin. Vastaavasti, kun jos miettii sitten sijoittamista johonkin muihin kohteisiin, niin sitten kannattaa tutustua niihin muiden kohteisiin, kohteiden riskeihin. Mutta hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin ensi kertaa maanantaina taas tavataan. Moi moi!